Oikein mukavaa maanantaita ja uutta viikkoa kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Tänä iltana 9:30, tiedätte mitä tehdä, tulkaa linjoille, hunttaillaan bonuksia, koitetaan saada mahdollisimman paljon bonareita ja sitten auki paremmalla tuloksella kuin mitä eilen. Testissä liiterin kebabrulla. Minä en naudan lihaa syö ylipäätään ollenkaan, mutta tässä nyt tulee nautaa. Eikös tämä ole? Joo. Kebab maustetulla naudan lihalla ja grillikastikkeella täytetty vehnätortilla. Mutta siis oikeesti, mä en muista milloin viimeksi naudan lihaa syönyt. Possua syön, kanaa, kalaa, nautaa en. Elikkä, ei kai tämä nyt mahdoton synti ole. Joo, ja tämä on ilmeisestikin, joo. Nauti kylmänä tai kuumana? Minä nautin sitten kylmänä. Kas noin, siinähän se bötkylä on. En rupea purkamaan tätä. Mutta tollainen. Liiterin kebabrulla. Kebabia on aika hyvin. On. Mut sitten tomaattista BBQ chipotle kastiketta, niin nyt on kyllä sitä täältä. Sitä en kylläkään havainnollista, jotenka turvaudutaan poppiksen hot sauce chipotleen. Pistetäänpä vähän tohon noin. Ja ei kun ääntä kohden. Alkoi verkkimään. Tuota. No, täytyy todeta, että ilman tätä poppiksen soossia, niin aika semmonen. Mä en niinku itse asiassa makuupaletti, niin eivät kyllä täältä nyt havainnollistaneet tätä. Mutta pitkästä aikaa naudanlihaa maistettua, niin joo, en palaa tähän makumaailmaan. Ihan ok, varsinkin tämän kanssa. Mutta pysyn tästä eteenpäin possun lihassa ja kalassa ja kanassa. 3/5 tämän kanssa. Ilman tätä 2/5. Tosissaan illalla hunttaillaan bonareita taas ja aukaistaan ne myöskin. Illalla 9:30 tulkaapa paikalle. Niin, semmonen pikkunen ylläripylläri on teille katsojille luvassa. Jos tulee 1000x-osuma. 1000x-osuma kun tulee, niin minä laitan pikkusen hyvää kiertämään. Elikkä olkapa linjoilla.